Esports. Not in the game. Morjesta. Olisi tällä kertaa 94 Nick Smaltzia tarjolla. Ja, täältä saa taas helposti tuon Nick Smaltzin peruskortin, millä on sitten helppo tehdä näitä tehtäviä. Sieltä vähän kolikoita ja easy tehtävät Arizona ja Chicagon pelaajilla. Saa muutaman pelin ehkä pelaa, mutta joka tapauksessa helppo hoitaa. Ja hyvin on tuossa kolikoitakin napsunut noista pelaajista. Onneksi on noin Chicagon alle 80 pelaajia ihan kivasti ollut, niin vielä on ilmennyt kivasti. Kaikki instana. Ja sitten kerrankin jotain hyvää tässä vaiheessa NRI. Ultimate pakan saa, kun ottaa 6 aloitusvoittoa ihan millä vaan. Siitä tulee vielä premium pakkaa. Stick checkejä 20 premium pakkaa. Shoulder checkejä 24 premium pakkaa. Maaleja 15 saa Gold NHL Players pakan. Elite pakan, kun tekee 20 maalia, syöttöjä 15, Gold NHL Players pakka, elite pakka, jos syöttää 20. Aika easy. Ja siitä ultimate pakka sitten. Tällaisia pitäisi olla enemmän. Tämä nyt on, johtuu siitä, kun tämä nyt ilmaiseksi tuli tämä peli PS Plussaa, niin näytetään, että hei, kyllä mekin pystytään. No ette te kyllä oikeasti pysty. Mutta hei, joka tapauksessa. Ihan posi oli syyt, mitkä tahansa. Dodi, katsotaan nyt sitten, että mitä me saadaan näille bonuspalkinoille. Eli täältä tulee tämä Ultimate-pakka sitten viimeisenä. Mennään katsomaan, mikä on tämän kerran homma. Ja ne, jotka on uusia kanavalla, niin pakkatuuri ei mikään maailman paras ole ollut. Eli aloitetaan sieltä premium-pakasta. Let's go! Sieltä vähän Linköpingin paitaa, vähän hopea-pelaajaa, Flyersin paitaa, hopea-pelaajaa, hopea-pelaajaa. Sieltä jopa Andrew Kopp. Lindblom, vähän coachia, Kingsin paitaa ja Jakub Galvas. Niin otetaan nämä premium-pakat nyt eka pois kuuleksimasta. Sitten mennään kohti parempaa, niin sanotusti. Dreacher paitaa, rakkolainen paitaa, Celebration ja logoa paitaa. Skeida-ikonia, Silver-pelaaja ja siihen sitten loppuu numeroa. Huikeeta! Ja sitten viimeinen premium-pakka. Kruger, 1500 kolikkoa. Olisikohan se jopa paras nosto, mikä täältä tulee. Flamesin paitaa, logoa, paitaa, Silver-pelaajaa, Red Wingsin paitaa ja Anna-Kaisa Anttiroiko. Siinä on viivaa. Siinä on viivaa nimessä. Olisiko siinä vielä joku sellainen toinen nimi, missä olisi otetaan seuraavaksi nämä. Näissä on vaan 5 itemiä. En tiedä, mikä pakka tämä nyt on olevina. Normista noista on vähän enemmän, mutta however, Kudrow, Stillman, Entwistle, Pinto ja Hellebuikki. Siinä on taas Pinton tapauksessa. Nämä nuoret niin kuin on härskimpiä ja härskimpiä. Pitää sanoa, että toivottavasti siitä tehdään niin kuin jonkun toisen joukkueen nimissä niin kuin tarjous, mikä ei NHL ole kuulunut vuosiin. Kotkaniemiä Aho on niin sanotusti joutunut tähän tässä lähivuosina, mutta niin kuin muuten se on niin kuin pois laskuista. Mutta menee aivan härskiksi tämä toiminta kyllä. Sitä kautta isompaa liksaa sitten. Mertsi, John Hayden, DeBrusque, Laukko ja toinen Hellebuikki. No mutta hei, se on 2 fodder-korttia kuitenkin. Sitten nämä elite-pakat. Saros, hyvän sopparin sieltä sai. Nashville, Reinke, All-Star-paitaa, Brossois. Dallasin paitaa, Nelilaitinen, Josh Anderson, Hukesin Quinni, joka valittiin
parhaaksi puolustajaksi. Ja next. No, eli te pakat nyt ei ole yleensä niin hirveän hyvin toiminut toisin kuin muilla. Sveitsin paitaa, Säteri, Maple Leafsin paitaa, Carlqvist, McShane, maskia, Sonny Goatti, Ahola. Boom! De Bruski jälleen ja Anaheimin paitaa. Sitten se olisi sitä vaille, että avataan tämä Ultimate-pakka ja naureskellaan päällä. Eli let's go. Kaikki yli 80, 20 korttia. Hartman, John Carlson, jopa 83, Jordan Cairo. Toinen Fodderi puuttee putkeen, Blake Coleman, Toko, Stevenson, Blake Wheeler, Kevin Fiala. Pudas puolin väli alkaa ole käsillä. Tyson Barry, Elis, Tori Krug, Barzal, Stroumi. Ja tää menee ihan yhtä vahvasti kuin yleensä näyttää menevän. Jack Hyman, Carter Hart, nelilaitinen jälleen. Durtsi, Sprong ja hei nyt ei jaa. Jumman kautta. Anna nyt siihen loppuun jotain liilaa. Mitä saa? Surprise, surprise! Ja John Marino siitä. Eli täytyy sanoa, että ollaan tässä loppuvuodesta ja se on aika paljon hyvää korttia, mutta tuuri jatkuu ihan samana vuodesta toiseen, päivästä toiseen, tunnista tuntiin. Hei, kiitti kun katsoit videon. Palataan astialle.